Emmetti, kenenkäs kimppuun tämmönen vieton sulka on käynyt? No, jonkun kimppuun se kuitenkin on käynyt ja jotain tuommoisia jälkiä siinä on. Sulka on käynyt jonkun kimppuun. Terveisiä vaan sitten kaikille mulkeroille, että tätä ei kannata yrittää mun läsnä ollessa tai näkyvillä. Tai sitten voi joku kättä pidempikin heilua. Näiten. Ei hemmetti tän kans nyt. Täytyy näkyy sieltä mitään. Kyllä, täytyy ottaa tuotosta pois ja katsoa, että saisimmeko tämän nyt ihan tää lähti talvella. Tosiaan irti tästä. Mutta pitäisi kyllä saada niinku tämänkin läpitte. Ne toi mua sittenkin väärin, koska toi haaran kai kuuluu olla tolla päin. Noin. No, tässä tänä periltä vähän sitten löytyykin kunnolla. Ei siinä. Nyt tuntuu, että se saattaisi olla, että se meni paikalleen. No niin. Joo, nyt se on paikallansa ja terveisiä sitten vaan jollekin mulkerolle, joka näitäkin harrastaa, niin sanoo, että hankkikaa joku toinen kohde ennen kuin tulee jotain muuta vakavampaa yhteydenottoa. Silleen, että